Sulateltiin niinku monta tuhatta euroa. Ne olisi voinut myyä ne renkaat. Ois. Ei tulla kyllä huomenna. Jostain syystä huohottimesta on tullut öljyä tänne näin. Ja muistatko miten kävi Lahdessa? Muistan. Oh fuck, jos niin käy täällä. Tervetuloa aurinkoiseen pesämäkeen. Aurinkoisen pesämäkeen. Niin. Onko lähtenyt kesken kesälomaa? Niin joo, muuten ei. Periaatteessa ehkä. Miltä tuntuu? Sä olisit normaalisti nyt niin terassilla aamukahvin kanssa. Paljon kello on? Kello on 10:30. Joo. Ei, kyllä aika lailla. Aika lailla. Kattelisin järveä. Joo. Niin nyt joutuu täällä huutaa, kun koneet käy ja... Tää on kyllä aivan mahdotonta. Menköön nyt. Joo. Ei tää nyt varmasti tylsää oo tämäkään. Ei joo. Mulla on toinen auto alas ja Joo. se Joonakin kohta tulee. Joo. Jos vähän saatais jopa pari ajoa tänään. Mä kokeiltua. Kaanaassa vähän kokeiltiin, mutta siinä tuli Ei päästä oikein kokeilemaan. ei päästy kokeilemaan. Oli meininki kokeilla. Kyllä. Joo, meikä verkkokauppaan muuten näitä uusia lippiksiä on siellä. Niin on, niitä ei oo taidettu hirveästi mainita. No ei varmaan oo, siellä on kaiken näköistä erilaisia. Instagramin puolella tehtiin päivitys, mutta se nyt, kukaan sitä nyt kattoo. Käyrälippaa ja on verkkolippaa ja on suoralippaa ja... Hienoja! Hienoja! Mä kuvaan tuon sivuprofiilin. On kyllä aika makea. Se on kunnon trukkeri. Oh. No miten sun kesäloma on mennyt? Sä oot ollut veneilemässä Joo. reippaastikin. No joo, ja sitten on mökkiä vähän rakennellut ja tehnyt. Niin sä teet niinku 50% muistakin, että rakennat terassia lomalla. Niin, joo, kyllä, aika lailla. Vaikka eihän tämä mitään lomanviettoa tämmönen, että tuollaisissa paskahuusin kokoisissa kopperoissa asutaan 4 kuukautta. Tässä vieressä painaa 50 000 autoa minuutissa lyijyä kaaliin, että kyllähän ne sekaisin ollaan syksyllä, se on selvää. No, kuitenkin Seinäjoella Siellä toimi, käytiin joo, ihan semmonen niinkö... No, ehjä kilpailu. Joo, Sillä lailla, että... mutta ei kai se oo... Onko se? On se. Ei se tältä puolelta. Varmaan mulla, että saan kattoo vähän pyörän kulmia. Onko säätötekninen juttu? Se voi olla. Eikä se käykään. Ei se käy kun Reiska yrittää. Ei. Se ei käy silloin kun minä yritän, koska mä en oo kuski tälle autolle. Ei. Se aistii sen. Car Vertical kyseessä. Joo. Ja Black Smoke-koodilla 20% alennusta. Ja Car Verticalhan on kätevä, kun sinä oot ostamassa autoa. Niin kannattaa katsoa Car Verticalilla, että mitä sieltä löytyy. Volkswagen Passat on täällä esimerkkiajoneuvona 2006. Joo. Passat, se on sullekin tuttu. Passatti on hyvä auto. No. Sähän ajot, Tiettyyn pisteeseen. sä ajot 3 vuotta niin vikatilassa sillä. Joo. Ja niin vaan meni. Ja sitten viimeinen silaus niin parkkeerattuun Betonitraileri. parkkeerattuun betonitraileriin Kyllä. päästelit sen. Niin. Mutta mä muistaakseni maalasin sen vielä. Sä maalasit. Sun Kone- isä oikasi ja sä maalasit. Joo, ja sitten sä vielä niin Sundströmillä kun oltiin hommissa, niin sä päästelit sen johonkin pakilla pyöräkoneen piikkiin ja se meni kyljestä läpi. Kyllä. Mut sekin vielä leivottiin. Sekin vielä leivottiin, joo. Se oli hyvä auto. Ja sehän myytiin Black Smoken sivuilla itse asiassa. Ei kai. Joo, mulla tuli vastaan joku, että tämä myydään tänään. Ja se myytiin hallin pihalta. Vanhan hallin pihalta myytiin Black Smoken kautta. Olisiko ollut 250-300 euroa. Aika hyvä. Joo. Mutta tämä ja täällähän tosiaan tähän on vaan se lifti, tai jos se 3PG vai mikä se oli sulla? Ei se mikään, se oli ihan 3B. 3B, okei. Tää on joku, tää on 06. Olisiko numero vaihtunut jo tuossa?
attention, mileage, damage, attention. Eli vaatii vähän huomiota. Tää on kuviakin. Ja, mutta tää on niinku ökymallin passetti, sillä on ainakin meidän nuoruudessa. Tänä päivänä tää voi olla enemmän peltoauto. Mutta sitten kilometrit, ne on kyllä pikkusen dropannut tuolta. Onko pahasti? No 520 000 ja seuraava on 270 000. Että... Joo, mutta kyllä jälleenmyyntiarvo on paljon parempi. No siinä mielessä mä en ymmärrä se, että joka on ruuvannut, niin saahan se nyt paljon paremman rahaa siitä. Saa. Että 500 000 ajettu tai 270 ajettu. Joo. Ja tuokin kaveri, niin sehän on... Se on normaali ihminen, joka ostaa tuommoisen passatin. niin, se menee sille läpikö väärä rahaa. Joo. Ja se onhan tämä kolaroitu koko oikea kylyykin vähän, mutta ei hirveä, muutaman 1000 € remontit ollut siinä. Joo. Car Verticalilla selviää. Ja linkistä alhaalla tai linkistä sitten... alhaalta tai sitten koodilla Black Smoke, niin meppä sille, niin mä vaihan vaatteet ja leikkaan parraa ja laitan ajopuun päälle, niin mennään jatkaa rälläämistä. Tehdään. Kiitos. Onko lisää testipäivää? On. Mä just hoksisin meille potentiaalisen ongelman. Mitä tää? Hoksisin potentiaalisen ongelman. No. Kun täällä on 2 turbospeed-sensoria, niin osaako tää ymmärtää, että ne saa pyöriä eri verran ne 2 turbo, vai laskeeko jotain keskiarvoa niistä? Okei, siinä on suora kysymys Ekumasterille. Sun pitää laittaa sinne beta-ryhmään kysely. Pitää, mutta me ei saa vastausta varmaan tänään. Eikä varsinkaan 5 minuutin päästä. Voi paska. Joo. Niin sä olisit halunnut muuttaa sen niin, että se on speedi mikä määrää eikä paine. Sääntö olisi helpompi toteuttaa silloin. Se on nopeampi reagoimaan. Piti vähemmän humppaamista. Joo. Mutta se on tämmönen probleema. No miten hetkinen, Täällä Seinäjoen jäljiltä niin... hetkinen... Antilagia säädettiin vähän. Joo, antilaki on erilainen. Erilainen. Oliko muita säätöjä? Ei varmaan. Ei oikeastaan. Tämä nyt tois, mutta... Joo. Tämä nyt ois, joo. Mä vähän pelkään, että se on niin, että tää ei osaa erotella niitä 2 anturia. Okei. Ei siinä sitten auta. Pitää pysyä siinä ahtopainesäädössä silloin. Niin varmaan pakko pysyä. Mikä oli lopputulema? Tehtiin konkluusio. Ei suomeksi. Joo. Otetaan iso turbo kierroslukuanturi pois käytöstä. Se nyt periaatteessa voisi tehdä vaikka täydet siellä. Niin. Niin ajetaan vaan kokonaisahtopainetta sillä isolla. Niin ei siinä mitään. Niin pelkästään tuon pikkuturbon speedillä. Joo. Tervetuloa tänne Pesämäkeen. Joo. Meillä on kovat rallit menossa. Vaihoin vähän vaatetta tähän mainosta varten. Joo. Ja kyseessä on Trodo, Kyllä. kuten voi olettaa. Joo. Ja se on semmonen homma, että siellä on koodi Black 26. Kyllä. Kaikki yli 100 € tilaukset ilmaisella toimituksella. Kyllä. Esimerkiksi Hellan, siis 6PU 009121501. Eli se kertoo mulle, että se on tuommoisen CDI-moottorin niin nokan asentoanturi. Niitä on hyvä olla. Joo. Ja en tiedä, osaa näin heittää hintaa, mutta painan vaan plus, kunnes menee yli 100 €, sitten tulee ilmaiseksi. Kyllä. Yksinkertaista. Kiitos. Trodo. Selvä.
Toinen vaihtoehto, jota mä kannattaisin, Joo. niin ajetaan niinku 606. Max syöttö, max ahtopaine. Joo. Mutta kun ei tarvi. Onko kokeiltu? Onko kokeiltu? On kokeiltu. Eikö se ollut silloin tuolla Kuopiossa niin Ylämäkeen kokeilit? Joo. Toinen on karretilla kokeiltiin. 130 000 kun ottaa pikkuturboon, niin se räjähtää. Joo. Pesämyöjä. Joo. Se on jännä. Holsetti. Nää me ei varmaan oikein saataisi tämmösiä puhua, mutta holsetti ja vaikka oikein yrittää, niin se ei ota yli 110 000. Se ei ota. No ei se kummakaan, ei se ole tarkoitettu, että se ottaa sinne pyöräkoneessa. Niin. Se pakopaine nousee, mutta se ei vaan pyöri. Mutta karretille, niin sehän pyörii. Se pyörii. Niin kauan, että lavat lentää. Joo. Siinä on varmaan merkitys, onko se suunniteltu puskurattoriin vai kilpailuun. Voisi olla. En mä sitä tarkoita, että holsetti mitään paskaa on missään nimessä. Eikä vähän tarkoita, että karretti on paska. Niin, Se on nimenomaan. erittäin hyvä, Joo, mutta sitä pitää hallita enemmän. Joo. Joo. Ne on erilaisia. Erilaisia. Erimoisia. Vaikka ne on saman näköisiä. Joo. Turpoja molemmat. Kyllä niissä vaan jo erua. Mm. Kohta laitetaan rupellipyöriin. Laitetaan rovellipyöriin. Jaa, sä... Täällä on Mokkamasterilla vähän kahvet. Joo, mutta mitä sorttia? Magnificaa. Magnificaa, joo. Mä olin tuolla Ruotsin reissulla, niin siellä oli semmonen tuosta Magnificasta puolikas miedompi versio. Oh. Ja se oli minttu. Mä luulen kans, koska tuo on vähän semmonen Se on- vähän turhan tumma. Se on inan. Oh. Joo. Mutta paras kahvi on Arvid Nordqvist. Onko? Kyllä se on. Jaha. Kyllä se Nyt on lomalla maisteltu. Ei, kyllä se on niinku, sehän on tullut selväksi aikaa sitten. Okei. Joo. Kaikki juhlamokat, niin näähän voit oikeesti niinkö Okei. siihen fairia sekaan, niin hyvä pistä käet. Joo. Ikuinen kahvikeskustelu. Ikuinen. Kahvi pitää juoda aina kermalla. Niin lapset. Vai? Ei, jos sä meinaat niinku saada kahvista kaiken irti, niin siinä pitää olla semmonen kermainen maku. Joo. Muuten se ei oo ei se oo mitään. Okei. Joo. Rasvatonta maitoa. Huomaa kyllä kenellä menee hyvin. Niin. Täkeekin pari. Joo. Joo, mulla ei jää kahvijuomata, jos ei kermaa saa. Joo. Se jää sitten pöydälle. Ollaanko menty ajassa taaksepäin? 23. Okei. Se on työkalu S-mies. Niin joo. On se vieläkin. Kyllä se on. Vake on lopettanut. Vatmetalli. Hellu rei. Se olisi taas vetopäivä. Kyllä. Toivotaan Testipäivä. parempaa menestystä kuin Kaanaassa. Joo. Pikkasen enemmän vetoja jossain Joo. tällä kertaa. Vähintään yksi kokonainen veto. Kyllä. Eikö tule paskaa silmiin? Jaa. Tuli uudet. Ei sille kelepaa muu. Se ajaa GT:llä, niin sillä pitää olla kato GT-lasi. Totta kai. match.
pienimuotoinen säätö menossa. Minkälainen ajokokemus oli? No lyhyt. Sä et ruvennut sen enempää vetää, kun... Mitä mä rupean vetämään, kun huomaa heti, että on vikkaa, niin turhaa sitä nyt on ajaa. Niin. Säädetään se kuntoon ja sitten vedetään. Juu. Säädetäänkö porttia lisää? Sääjetään, joo. Joo, ei se tookaa sillä lailla. Niin. Mitä se tekee? Siellä täyskaasulla se niinkö tulee fuelkutti ja veto Siis pois. Humppaa jollain Niin, lailla. periaatteessa joo. Katkaisee polttoaineen syötön. Joo. Sehän ei polttomoottori, sehän ei pyöri silloin, sehän ei tuota voimaa olla. Niinhän sinä käy. Toimiko nyt? Joo, kyllä se nyt... Tuntuuko nyt tasaiselta tuo? No nyt se oli tasainen, joo. Kyllä se oli hyvä. Mä saattoi tehdä jossakin vaiheessa, kun kävin vitosvaihteella, niin siellä saattoi. Joo. Kyllä se muuten ihan hyvä. Mutta liukkaaltako tuntuu? Joo, kyllä nyt oli tosi liukas. Mutta Entry pitää kyllä tulla, vitsi kun se pitää tulla luja. Joo. Jos meinaa niinkö heittää kulmaa. Joo. Joo, se kiva heittää kulmaa. Joo. Olen vaan keskittynyt siihen ohjattavuuteen. Wow.
eikö Chase? Joo. Eikö mun Chase? Joo. Entry epäonnistui jonkun verran, mutta Joo. mä en tiedä, oliko sulla hyvä linja liidissä, tämä entry-linja? Oliko sulla hyvä? Ensimmäinen oli mun mielestä hyvä, toinen oli vähän ja ei mennyt niin leveällä. Joo. Juu. Meni aivan pieleen Chase mulla. Tuntui auto ihan erilaiset, laskettiin rengaspaineet 2 kilosta 1,2, niin vähän yllätti sitten Chaseissa. Vitsi, tämähän nappaa pitoa tästä näin. Joo. Meni aivan pieleen, mutta Ei hätää, se kyllä näkyy. joo. Mikä? Että se varmaan yllätty pidosta vähän Joona siinä Joo. ekassa, kun se... Joo. Juu, auto Oli oli hieno. ihan erilaiselta. Niin siinä kun sä lähit se... Tässä Chase, kun mulle pudotettiin rengaspaineet Joo. aika rajusti, niin mä en tiedä, se varmaan Kato, vähän jo, siinä. Joonalla oli aikaisemmin, oliko 2 vai 2,... No, mulla oli 1,8. Joo, joo. Ja sitten tiputti 1,3, niin se muuttui paljon. Niin. Joo. Mutta kyllä se näyttää hyvältä. Näyttää. Joo. Nyt mä saan ne puolen vaihon. Nyt mä kato, eka kerralla mä en hyökännyt. Joo. Mä etin sen hyökkäyksen pois. Mä ajattelin, no ihan sama jos kolisee, hyökätään kuitenkin. Joka kerta onnistui hyvin se hyökkäys sinne. Niin, siis- että ei kolissu, vaan tuli lähelle. Sinnehän pitää mennä. Sinä pitää mennä. Se on niinku näkynyt tosi hyvin, kun kuskeilta tulee positiivinen palaute, niin tuntee, että se auto tuntuu semmoista, kuin ne haluaa, että se tuntuu. Se näkyy kaikissa tekemisessä ja Näkyy. mielialassa. Joo. Tää on Vetoja kiva vaan. kaikille. Nyt lähdetään vääntää renkaita. Meillä taitaa olla 1 pari vielä, 1 parit oikein ajaa. Sitten Okei. ruokabreikki ja renkaiden päälle. Joo. Äsken olisi lämmössä tai 11 välivesi. On Mikon verran loput. Mitä sä ruuvaat? Tämmöstä Autoa? M6 ruuvia. M6 Bemaria. Ei. Ei. Jostain syystä huohottimesta on tullut öljyä tänne näin ja muistatko miten kävi Lahdessa? Muistan. Oh fuck jos niin käy täällä. Tuli tulipalo. Niin. Niin. Mä en halua. Mä yritän selvittää, että minkä riivatun takia sitä pääsee, kun se pitäisi mennä tätä putkea pitkin tänne säiliöön. Joo. Ei vittu mee. Niin se tulee Perkale tänne venttiilikovaltaan. perkale. Kyllä se on. Ja täällä on ohjaustehostimen. Vähän kuristimen säätöä tehdään ja vähän suurennetaan reikää ja laitetaan öljyt uudestaan. Saattaa olla, että tuli vähän uloskin tää. Niin. Okei. Vähän meidän sanotaan lämpenee liikaa. Okei. Elikkä vähän avarusta siihen. Vähän avarusta, joo. 0,2 milliä, Joo. koska se riittäisi. Toiseen auto ainakin toistaiseksi riitti ja Joo. pelaan tähänkin. Joona, vaikuttiko se se puristus siihen, se reijän isontaminen? Elikkä sano sä, Kyllähän se tuntuu ohjauksen hyvältä. muuttuko se? En mä eroa huomannut, tai en ainakaan kiinnittänyt huomioon, mutta ei se nyt ainakaan kiehunut Joo. se öljy siellä, että varmasti auttoi. Mikä siinä oli, Lasse, aikaisemmin? Niin kuin se ohjaustehostimen linjassa on paluussa kuristiin 3 millin reijällä oli, niin se meinaa lämmittää öljyä vähän liikaa. Se kasvatettiin nyt 3,2 milliin. Okei. Niin se Se oli trial käytännössä... and error. No periaatteessa Joo. joo, mutta... 0,2 milliä isonnettiin. Joo. Niin käytännössä mitä se vaikuttaa ajaessa on se, että kun tekee nopean puolenvaihon, niin se on aavistukseen hitaampi se tehostus siinä. Se rajoittaa tavallaan maksiminopeutta, kuin nopeasti voit kääntää. Niin. Menkääpä kauemmaksi sitä autoista! On tärkeät hommat kyse.
No joo! Morjens! Otetaan konepelli pois ja puskuri poikkeen, niin ei hajua ihan. Tarttaa vaan. Lähti vähän keulalta, näinkö sä? En nähnyt. Saitko videolla? Sain. Ihan totaali keulalta. Ja täysin nelipyöräluisussa. Niinkö? Ihan totaalisesti. Vähänkö tuli siisti? Vähän olikin hieno työntää. Se tuli kyllä siististi. Joo. Mutta ihan täysin juu. Joo. Mutta mulla oli sama ongelma 203 tässä leijautissa. Mä muistan. Oliko? Oli. Keula lähti aina irti. Tuo se jarrutus. Joo. Mitä täällä väitellään? Että pitää lyödä vähän vasaralla, jos on liian tiukka solmu, niin sitten se auki. Mitä Paavo sanoo siihen? No ei sitä saa ikää auki, jos se tommosen solmun tekee. Oliko amatöörisolmu jopa? Oli. Minä vanhana merimiehenä tein. Joo. Perhon merimies. Se on perhon merimies. Eihän Perhossa olekaan merimies. Katoppa Reijo, katoppa tuo silimukka. Se varmaan meni jollekin helsinkiläiselle läpi. Niin voi mennä joo. Siellä on vettä 100 kilometrin lisäteen. On siellä oikeesti, siellä on hyviä kalalampia. Niin se sanoo Paavo, joo. Ne on käyty sukulaisukkojen kanssa kalalla siellä. Ollut mukavia reissuja. Mä oon ollut kyllä silloin tuon kokoinen kossi, niin mun poika nyt. Oli mukava. No niin. No kyllä tuolla näyttää, kun pitää vitosella tulla, mutta tästä pitää 2 kertaa vaihtaa pienemmällä tähän. Kato, pakoputki on täynnä hiekkaa. Sä voit sulla konepelti täällä katolla. No mä otan pois, anna mennä. Kato! Joo. Noin! Kyllä sä osaat! Se on kyllä siisti tulla tuolla. Mutta mä muistan, että mulla oli 203 koko ajan sama silloin Niin. täällä näin. En mä tiedä, ehkä se on se ajotyyli huono tuommoiseen, en mä tiedä. Tai ihan sukkana niin lähtee. Joo. Kokeile ottaa napsu vähemmän. Yrkkäät. Pitää vähän aikaisemmin ruveta himmaamaan. Joo.
Minkälainen päivä ollut? Ihan kiva. Paljon ajamista ollut ja. Sulla on kabiini täynnä sepeliä. Ja... Mulla on silmät täynnä sepeliä ja kabiini täynnä sepeliä. Tuossa on katseltu vähän linjoja. Niin. No ainakin tiedetään, että Paavo osaa tehdä oikean solmun siihen hinaukseen. Niin joo. Miltä se oikeasti tuntuu tuo auto? Kyllä se tuntuu päivä päivältä paremmalta. Kyllä se on nyt mun mielestä se on jo aika hyvä. Joo. Siis vauhtia pitää saada lisää. Kyytiä. Joo. Mutta sen varmaan saa ajan 285 ja rengaspainetta vielä vähän laskemalla. Mutta joo, ei se puudu. Pienemmilläkään kierroksilla. Ei pienemmilläkään kierroksilla. Kyllä. No itse asiassa tänään mä tein paljon sitä, että mä kokeilin paljon heittää sitä kulmiin. Joo. Niinkö sitä hallittavuutta Joo. niinkö ajatella. Että ei ollut varovaista ajamista oikeastaan missään vaiheessa. Varmaan joku Ja sehän nyt toki näkyy virheiden määrässä. Näkyy, joo. Mutta pääseepä ainakin kokeilemaan. Niin, joo. Turha tuolla nyt on lipsutella. Sen nyt. Hetkinen, kyllä me nyt varmaan... Muutama pyörä ajettiin. Onko yhteensä 12 vai 14 paria? Semmosta. Joona Elikkä ajaa siinä vielä niin- viimeiset tässä. Siinä sulateltiin niinku monta tuhatta euroa. Noin. Ne olisi voinut myydä ne renkaat. Ois! Ei tulla kyllä huomenna. Ei tulla. Liian kallista. Joo. Hienosti ne menee. Nuo puskurit pitää vaan laittaa paremmin kiinni, kun ne rumaan näköinen. irvistää. Joo. Tai sitten ajaa Hiljempaa, joo. hitaampia ratoja. Joo. Tuo Netcentrykin, niin pari puolen vaihtoko tekee siinä. Joo, kyllä. Niin, hidastuu kummasti. Joo. Tuo ei puudu pienemmillä. Ei.